Pam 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 para para pam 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 para Meillä on 50 minuuttia aikaa miettiä. Pam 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 para. Ei se ihan noin mene. Pitäis mennä pam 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 para pam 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 para pam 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 para pam pam para Debisel pam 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 padam. Eli mä mietin, että me käytettäis niinku jotain tossa meidän melodiassa jotain semmosessa synthesizeria, eli niin vähän niinku pam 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 pam. Sitten siinä voisi olla vaikka vähän jotain tiiäksä rumpui. Tää nyt oli vielä niinku pam, pam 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 pam, eli pam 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 pam. Joo. Mites se tässä maalattiin? Oli siis tuplatäppä. Pam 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 pam. No niin. Nyt kuuntele. Mä nyt finishasin tän. Hei, lopuksi tän tauon.